Это Зеленогорский. No ei lähetäkään. Mä katoin sunnuntai-aikataulun ja mä oon 2 tuntia etua ja seuraa lähtevästä 13.50, se on 2 tunnin päästä. Nyt lähetään Zelenogorskiin. Nyt tuolla taustalla jo huomaatte joukkoja siirtää. Pojille aamuja. Спасибо. Mä en tajua ihan kaikki. Ha? 17.49. А потом? Немножко еще позже есть. Ладочка, 19.24. Вот. 19.24. 19.24. Спасибо. Vaikka on venäjän kielen, en ihan kaikki kylttejä muita ymmärrä. Vaihtelutapa erilainen. Tai miten asiat ilmoitetaan. Nyt ollaan Zelenogorskissa. Terijoki. Saapumispuolelta joutuu siis tulemaan radalta pois siitä laiturista ja oikealle eteenpäin. Ja siitä löytyy sitten silta, alikulkusilta, niin pääsee sille historialliselle puolelle. Tai ainakin siellä, sinne minne me mennään, koska me tsiikataan muutama historiallinen kohde ja muistomerkki tai taideteos. Toivottavasti toi jossain alikulkusilta. Niin Terijoki on kuulunut Suomeen ja sitten siirtynyt talvisodan vuoksi Neuvostoliitolle ja tämä on ollut Suomen autonomian aikaa, Venäjän tsaarin aikaa suosittu pieterilaisten rikkaiden sellainen huvila-alue ja 1870 tän oli syntynyt pieterilaisten rikkaiden sellainen huvila. Onko se yhdyskunta vai mikä se oli? Mä yritän muistella, mitä mä luin Wikipediasta. Ja silloin, kun Suomi itsenäistyi, niin tästä tuli sitten suomalaisten suosima rantakohde. Täällä on kuulemma Suomen parhaat rannat. Me pitäisi mennä tota katua pitkin eteenpäin, niin sen varrella löytyy aika monta kohdetta. Mitä mä oon paikallisten kanssa puhunut, niin tää on siis arvostettu ja suosittu asuinpaikka. Tää on 40 minuuttia Pietarista. Tänne pääsee vaikkapa nopealla lastochka-junalla 40 minassa. Lippumakso edestakainen lippuu lastochkalla 240 ruplaa, joka on noin 4 euroa, reilu 4 euroa. Jos se nyt valehteli, joo 4-5. Ja hyvältä tuntuu. Tämä on siis suosittu kylpyläkohde vieläkin pietarilaisten keskuudessa. Kerrostalo asutusta eroavat kyllä Pietarin laitumilta niin, että ne ei ole 1000 kerroksisia, eikä siellä asu 10 000 asukasta, vaan verrattain suomalaisia. Mä ymmärrän, miksi tämä on arvostettu asupaikka. Täällä on hyvin jotenkin skandinaavisempaa, mikä tässä on arvostettu nimenomaan. Mä koin sen niin, että tämmönen pohjoismainen malli on asuintapaa vähän sille, että on tilaa ja
ei ole niin pakattu eikä ole niin helvetistä porukkaa ympärillä. Ja tässä on vähän sellaista hankomaista. Täällä on niinku älyttömän siistiä, puhdasta ja leppoisaa. Ja kyllä tää suomalaisuus on aistettavissa. Siis ehkä tää Lada paljastaa, että me ollaan Venäjällä. Muuten olis voinut uskoa, että jossain päin Suomea. No vanhaa Suomea tää onkin. Ollaan kävelemässä Leninin prospektia pitkin kohti rantaa, jonka varrella pitäisi olla nyt seuraavaksi ortodoksinen kirkko. Täällä on aika vähän liikennettäkin, mikä on ihanaa. Ja tässä se on koko komeudessaan. Terijon ortodoksinen kirkko. Muinoin Suomen suurin ortodoksinen kirkko. Aivan upea. Ja upea tää edusta tässä. Joku eläinteema tässä on. Karhoja ja eläimiä ja sun muuta. Mummeleita. Sisällä ei pääse kuvaamaan, koska ortodoksena tiedän, että niin ei tehdä. Tiedoksi muillekin, että jos menette ortodokseen kirkkoon sisälle, niin kuvaaminen on kielletty. On erikseen sitten sellaisia muutamia turistikirkkoja, mutta jossa siihen suhtaudutaan ehkä suopeammin. Mutta muuten ei. Ja jos on pakko kuvata, niin papilta vaan terve meno ja kysykää siunaus, toisin sanoen lupa. Ja kirkolta lähdetään kohti rantaa. Kohti rantaa. Ja tässä on joku tällainen zoo park. Да. Ну я вокруг пройду. Я пройду вокруг. Я сейчас удивляюсь. Хорош. Сейчас сниму тебя. Сейчас. Так. На. Давай. Берешь? Будем? Привет. Кука сетала. Кука шашина. Кинотойнен. Вот так вот, когда смотришь на него, он не тронет. А вот только стоит повернуться. Вот он. Хорош. Хорош. Lippu tänne maksoi 250 ruplaa ja mä sain kaupan päälle annoksen porkkanoita, jotka mä luulin, että oli mulle tarjolla.
250 ruplaa tarkoittaa 3,5 euroa. Kannattaa. Lähestytään jo tota rantaa ja täällä on hotellialue, jossa on myöskin siis vanhan ajan terijokelainen teatteriklubi. Ja tässä on vuodelta 1908 vanha julistekin. Krajevetski klub. Siinä jo häämöttää hyvin vähän luksusasuntoja. Ja siellähän näkyykin jo Suomenlahti. Okei, me ollaan vähän sivussa tuosta Rantsusta. Mennään kohta sinne, mutta ensin nautitaan vähän näkymistä. Ei tule yhtään. Olemme viimeisellä loppusuoralla. Edessä häämöttää Terijoen ranta. Aivan upeita rakennuksia täällä muuten. On kyllä nätti. Täällä näkään nuoriso varmaan ajelemassa iltasi. Venäjällä on myöskin tapana, että rannalle ajetaan autolla ja sitten siinä vähän shashlikkiä ja muuta tehdään ja sitten lähdetään. Okei, rantsuahan jatkuu aika pitkälle. Ranta täällä on tosi tosi rauhallinen, näin ainakin toukokuun alussa, vaikka täällä on lämmintä, niin edessä näyttäisi olevan pari ihmistä vaan, yksi pariskunta romanttisesti kävelyllä tässä. On tää kyllä tosi magia paikka. Tuolla edessä, jos näette, tuolla kaukaisuudessa näkyy Pietari, siellä näkyy myöskin toi Gazpromin uusi torni. Ehdottomasti katsomisen vierailun arvoinen paikka. Mä kiitän teitä seurasta. Klikatkaa subscribe, kätkää, kommentoikaa. Metsi koittaa kehittää tätä kanavaa ja tarjota teille lisää upeita Venäjän kokemuksia. Se on Igor, moro!